Mä aloitan taas vähän epätavallisella vinkillä. Jos sä haluat tutustua helpommin uusiin ihmisiin, niin älä aloita sun puheenvuoroja sanoilla ei tai mutta. Miksi rajoittaa puhetta tällä tavalla? Jos sä aloitat sun lauseet sanoilla ei tai mutta, niin ihmiselle tulee usein semmoinen tunne, että hänen juttu oli sun mielestä täyttä roskaa. Tämä kahden sanan välttäminen kommentin alussa ei ole tärkein asia ihmissuhteissa, mutta tämä liittyy tärkeisiin asioihin. Ensinnäkin ihmiset haluaa, että sä ymmärrät heitä. Ja ihmiset vihaa sitä, että heitä tuomitaan. Jos sä kuuntelet heitä tuomitsematta, niin on paljon todennäköisempää, että hän kuuntelee sua. Voi olla, että hän jopa muuttaa mielipidettä, jos sä olet ensin kuunnellut häntä tuomitsematta. Monesti kun ihmiset käyttää noita kahta sanaa heidän vastausten alussa, niin he ei edes ymmärtäneet täysin toisen ihmisen pointtia. Tavallaan he tekevät toisen pointista olkinuken ja tyrmäävät sen. Mun mielestä meidän tehtävä on yrittää löytää hyviä asioita toisesta ihmisestä, ei etsiä korjattavaa, varsinkin alkuvaiheessa ystävyyttä. On hyvä etsiä asioita, mitkä yhdistää meitä ihmisiä. Niin meidän keskusteluista tulee todennäköisemmin miellyttäviä. Aluksi meidän pitää rakentaa jonkinlainen molemminpuolinen kunnioitus. Sen jälkeen on turvallisempaa myös vitsailla tai jopa kiusoitella toista hyvässä hengessä. Silloin kun me sanotaan ei tai mutta meidän juttujen alussa, niin näiden sanojen jälkeen tulee usein myös joku itsestään selvä pointti. Sieltä tulee luultavasti mansplainausta. Esimerkiksi jos joku sanoo, että terveellinen ravinto tekee hyvää mielenterveydelle, miten sä vastaisit siihen? Moni vastaisi siihen jotain, että ei se ole ainoa tärkeä asia mielenterveydelle. Myös esimerkiksi uni, liikunta ja ihmissuhteet ovat todella tärkeitä. No silloin kun ihmiset kuulee tämän, niin ne monesti ajattelee, että no totta kai mä tiedän nuo jutut. Mun mielestä on parempi sanoa jotain, että joo, ravinto vaikuttaa paljon mielenterveyteen. Mitkä muut asiat sun mielestä vaikuttaa mielenterveyteen? Näin toinen ihminen saa loistaa ja näyttää, miten paljon hän tietää jostain asiasta. Tuosta loistamisesta puheen ollen ihmiset pääsee usein loistamaan, jos sä pyydät heiltä apua jossain tai jos sä pyydät heiltä neuvoa jossain asiassa. Mä annan esimerkin mun omasta elämästä, kun mä asuin Kiinassa, niin siellä oli yksi mies, joka kysyi multa, että jos mä matkustaisin sun kotikaupunkiin Suomeen, mitä mun kannattaisi mennä katsomaan siellä? Minkälaisia mielenkiintoisia paikkoja siellä on? Ja se oli mun mielestä tosi hyvä kysymys, koska mä sain kertoa jostain asiasta, mistä mä tiedän aika paljon. Ja no, monet ihmiset on ainakin jonkin verran ylpeitä heidän kotimaastaan ja oli kiva muistella mun kotikaupunkia ja kertoa siitä. Niin oliko tämä kysymys manipulaatiota? Joku voisi kysyä. En mä tiedä, kiinnostiko häntä oikeasti matkustaa Suomeen. Mun mielestä se ei ole manipulaatiota, vaan se on vain sitä, että ymmärtää, miten ihmisen mieli toimii ja
ymmärtää, miten meillä on hauskempaa keskustelussa. Mä olen tätä samaa kysymystä kysynyt monilta ulkomaalaisilta. Ja niistä on tullut mielenkiintoisia keskusteluita. Kun mä olin nuorempi, niin mä yritin usein saada ihmiset pitämään musta kertomalla jotain hienoja faktoja tai hauskoja vitsejä ynnä muuta semmoista. Nämä jutut voi auttaa ihmissuhteissa jonkin verran, mutta paljon tärkeämpää on se, että sä saat ihmiset pitämään itsestään. Ja kun ihmiset pääsee kertomaan jostain asiasta, mistä he tietää, niin siitä tulee puhujalle usein hyvä olo. He ajattelee, että hei, mä tiedän asioista. Mulla on mielenkiintoisia kokemuksia. Mä annan ihmisille hyödyllistä tai viihdyttävää tietoa. Mun mielestä tämä ei ole välttämättä manipulaatiota. Tämmöisten kysymysten kysyminen voi tietenkin olla manipulaatiota, mutta mun mielestä se on myös hauskaa oikeasti oppia uusia asioita erilaisilta ihmisiltä. Ja kaikilla ihmisillä on mielenkiintoisia tarinoita ja uskomattomia sattumia. Niin mä kysyin muulta suomalaiselta, että mitä vinkkejä he antaisi siihen, että miten ystävystyä helpommin suomalaisten kanssa. Yksi vinkki oli se, että ole vain oma mielenkiintoinen itsesi. Ole oma itsesi. Mä olen osittain tämän vinkin kanssa samaa mieltä. Muut kulttuurit on monesti tosi mielenkiintoisia suomalaisille. Monien suomalaisten mielestä on hauskaa, että kaikki ei ole samanlaisia. Jotkut suomalaiset tai aika monet suomalaiset myös harkitsee, että voisi olla hauska asua välillä jossain muussa maassa. Ja niin, heidän mielestä voi olla tosi mielenkiintoista kuulla sun kokemuksesta, minkälaista oli kasvaa sun kotimaassa ja tämmöisiä juttuja. Niin mä olen osittain samaa mieltä siitä, että on hyvä olla oma itsesi. Se voi olla tosi piristävää, että pääsee juttelemaan esimerkiksi jonkun ekstrovertin ulkomaalaisen kanssa. Vaikka mä tiedän, että ei kaikki ulkomaalaiset ole ekstrovertteja. Mutta jos haluaa helpommin ystävystyä suomalaisten kanssa, niin on mun mielestä tärkeää myös ymmärtää ainakin vähän Suomen kulttuuria ja antaa suomalaisille jonkin verran tilaa keskustelussa. Mitä mä tarkoitan tällä? Mä tarkoitan, että täällä Suomessa ei ole esimerkiksi tapana keskeyttää muita. Siksi on tärkeää kuunnella suomalaisia ja jonkin verran ainakin kysyä myös kysymyksiä. Muuten sä et ehkä opi tuntemaan juuri ollenkaan tätä suomalaista. Mä uskon, että monessa muussakin kulttuurissa tai kaikissa kulttuureissa on ihmisiä, joille ei ole niin helppoa keskeyttää muita. Ja kysymysten avulla me saadaan usein tietää, mitkä asiat on tärkeitä tälle ihmiselle. Ja jos me ei puhuta asioista, jotka on tärkeitä meidän uudelle ystävälle tai tutulle, niin se voi olla vähän turhauttavaa ja jopa ärsyttävää kuunnella pitkää juttua asiasta, mikä ei yhtään liity tämän ihmisen elämään. Joillain ihmisillä voi olla aika isoja haasteita ja jopa jonkinlainen hätä, niin jos sä et tiedä mitään tämän ihmisen elämästä, niin tämä toinen ihminen voi jopa vähän suuttua. Entä jos sua jännittää uusille ihmisille puhuminen? Mä tiedän, että monet ihmiset ei ole tottunut aloittamaan keskusteluita uusien ihmisten kanssa. Mä sanoisin, että tämä on monien
ihmisten tapauksessa vain tottumiskysymys. Ennen muakin jännitti jutella uusien ihmisten kanssa. Teini-iässä ja nuorena aikuisena mua jännitti tosi paljon mennä paikkoihin, joissa mä en tuntenut ketään. Mutta mä olen tehnyt sitä paljon muun muassa mun kielenopiskeluharrastuksen takia. Mulla on myös sosiaalinen työ, jossa mä olen tottunut juttelemaan uusien ihmisten kanssa. Mä teen töitä siis päiväkodeissa ja siellä mä en tapaa ainoastaan lapsia, vaan tietenkin myös lasten vanhempia ja työkavereita. Vähitellen mä olen oppinut kuuntelemaan muita ihmisiä paremmin. Mä olen myös oppinut, että mitä kannattaa kysyä ihmisiltä ja mitä ei kannata kysyä. Edellisessä videossa mä listasin jonkin verran kysymyksiä, joita mun mielestä on hyvä kysyä muilta. Mutta joo, mistä mä olen oppinut sosiaalisia taitoja? Mä olen myös kuunnellut asiantuntijoita, jotka opettaa sosiaalisia taitoja. Ja mä olen oppinut heiltä aika paljon, vaikka mulla on yhä paljon opittavaa myös. Jossain vaiheessa mä aloin myös kysyä itseltäni, että kumpi on tuskallisempaa, istua yksin jossain kahvilan nurkassa viikonloppuna vai mennä juttelemaan muutamalle ihmiselle jossain tapahtumassa tai ihan missä vain. Joku ei ehkä pidä musta ja kävelee pois happaman näköisenä. Mutta luultavasti mä pääsen keskustelemaan ainakin vähän aikaa jonkun ihmisen kanssa. Ja mä saan kokemusta tällä tavalla myös ihmisiin tutustumisesta. Vuosien myötä mulle on kertynyt siis paljon kokemusta. Ja mulla on tullut semmoinen itseluottamus, että kun mä menen juttelemaan uudelle ihmiselle, niin mä voin sanoa itselleni, että on lähes varmaa, että meillä tulee olemaan mukava keskustelu. Ja se on todella hauskaa, koska mun mielestä elämä on hauskempaa, kun voi käydä miellyttäviä keskusteluja ihmisten kanssa. Mä uskon, että jos sulla ei ole vielä tätä itseluottamusta, niin sä voit saavuttaa sen. Kuten mä sanoin, se vaatii sitä, että harjoittelee sitä taitoa ja ehkä tutkii myös vähän asiaa, kuuntelee asiantuntijoita. Mäkin silloin tällöin mokailen ihmissuhteessa ja esimerkiksi loukkaan välillä muita. Mutta ihmiset melkein aina antaa anteeksi, jos teillä on muuten ok ihmissuhde. Ja on tietenkin tärkeää osata sanoa anteeksi. Tai jotain, että oho, nyt minulta pääsi aivopieru. Olipa tyhmästi sanottu. Kaikki mokailee välillä ja sitä ei tarvi pelätä liikaa. Moka on onnistuminen, jos siitä oppii jotain. Eikö niin? Tietenkin joillain ihmisillä voi olla vähän syvempiä haasteita, jotka vaikeuttaa heidän ihmissuhteita. Esimerkiksi jos sulla on vakavia ongelmia vihanhallinnan kanssa tai jos sä tuomitset ihmisiä jatkuvasti tai jos sulla on vakavia vaikeuksia luottaa muihin ihmisiin. Siinä tapauksessa voi olla parasta sulkea tämä video ja kuunnella näiden haasteiden asiantuntijoita, koska nämä ongelmat voi olla todella haitallisia ihmissuhteille, niin kuin varmaan tiedät. Mutta jos sulla ei ole vakavia ongelmia ihmissuhteessa ja ehkä sua vaan vielä vähän jännittää ihmisille puhuminen, niin mä sanon, että kannattaa silti vain mennä ihmiselle juttelemaan. Jotkut ei ehkä halua puhua sun kanssa,
Mutta monet ihmiset on sillä tavalla mukavia, että he antaa sulle ainakin mahdollisuuden vähän aikaa tutustua heihin. Mä haluan muistuttaa sua siitä, että ystävät ei kasva puussa. Ne ei yleensä tipahda sun syliin itsestään. Pitää olla itse myös usein vähän aktiivinen. Suomalaiset ei itse usein aloita keskusteluita uusien ihmisten kanssa. Ainakaan jossain bussissa tai kahvilassa. Mutta mä väitän, että jos vain itse aloittaa sen keskustelun, niin tosi monet suomalaiset kyllä vastaa siihen ystävällisesti. Monilla voi olla vähän tylsää sillä hetkellä ja ne on onnellisia, että he saa vähän juttuseuraa ja vähän vaihtelua elämään. Jos tuntuu, että tarvitsee lisää harjoitusta keskustelujen avaamisessa, niin yksi mahdollisuus on harjoitella kaupoissa lyhyitä keskusteluja. Voi mennä kauppaan ja kommentoida jotain tuotetta. Onpa hieno astia ja onpa söpö kuvio tuossa paidassa. Kauppojen työntekijät voi saada potkut, jos he ei ole kohteliaita asiakkaille. Niin yleensä ei tarvitse pelätä ikävää reaktiota. Jos sä olet mies, niin mä luulen, että monet naiset, varsinkin nuoret naiset, voi kyllä näyttää vähän kylmiltä, jos heidän kanssa aloittaa keskustelun. Koska he tietää, että jos he ovat tosi ystävällisiä ja innokkaita, niin jotkut miehet voi innostua liikaa. Jotkut miehet voi alkaa stalkkaamaan heitä ja tämmöistä. Kyse on heidän turvallisuudesta myös. Mutta joku lyhyt keskustelu on yleensä ok. Sä voit ostaa jotain pientä. Monilla myyjillä myös voi olla vähän tylsää töissä, ainakin pienissä kaupoissa. Ja pieni keskustelu sun kanssa voi olla tosi hauska juttu heille. Silloin kun mä olin vielä sinkku, niin mä ajattelin, että on hyödyllistä tottua aloittamaan keskusteluja ihmisten kanssa, niin mä harjoittelin sitä jonkin verran kaupoissa. Niin siitä voi olla myös hyötyä sillä osastolla, mä väitän. Yksi asia, mikä auttaa ihmissuhteissa on se, että osaa lukea ainakin vähän kehonkieltä. Mä olen oppinut kehonkielestä jonkin verran Joe Navarrolta. Hän muutti Yhdysvaltoihin nuorena Kuubasta pakolaisena. Ja ennen kuin hän oppi englannin kielen, niin hän oppi tarkkailemaan ihmisten kehonkieltä. Tarkkailemaan, että onko joku ihminen vaarallinen tai mukava. Aikuisena hän meni töihin FBI:lle ja siellä hän sai tietenkin paljon käytännön kokemusta myös aiheesta ja perusti jonkun tutkimuslaitoksen sinne myös. Mä sanoisin, että jos tutkii vähän kehon kieltä ja sanatonta viestintää, niin on usein suht helppoa huomata ainakin, että onko toinen ihminen hermostunut tai jännittynyt. Ja se on mun mielestä hyvä tietää, koska siinä tapauksessa voi olla hyvä esimerkiksi vaihtaa puheenaihetta tai jättää toinen ihminen rauhaan. Kun ymmärtää kehonkieltä, niin mä voin tehdä itsestäni vähän vähemmän uhkaavan näköisen. Mä annan yhden esimerkin. Mun käsitys on se, että jos ihmiset pitää päätä vähän kallella, niin ihmiset saa susta vähän ystävällisemmän ja rennomman vaikutelman. Kun ihminen on vihainen, niin hänen pää nousee usein pystyyn. Sitten yksi juttu, josta ei mun mielestä puhuta tarpeeksi,
Mä sanoisin, että on tärkeää tottua puhumaan tarpeeksi kovaan ääneen, koska jos puhuu hiljaisella äänellä, niin mä väitän, että se voi vaikeuttaa ihmissuhteita. Kun ihmiset joutuu jatkuvasti kysyä, voisitko toistaa? Ja se lisää myös riskiä, että ihmiset ymmärtää sua väärin. Ja ihmiset on vähän, että kuulinkohan mä oikein? Ja silloin voi olla myös vaikeaa tutustua ihmisiin vähänkin meluisissa paikoissa. Niin se rajoittaa elämää. Tämä on asia, mitä mun on pitänyt myös harjoitella. Mun oli pitkään vaikea lausua S-kirjainta kunnolla. Se vähensi myös mun itseluottamusta ja se aiheutti mussa semmoista pientä paniikkia myös. Ja se paniikki puuroutti mun puhetta entisestään. Ja suomen kielessä on paljon S-kirjaimia, niin se oli vähän ärsyttävää. Varmaan osittain sen takia mä innostuin vieraista kielistä. Mutta mä olen harjoitellut sitä ja nyt se onnistuu paremmin. Välillä mun S tulee ulos huonosti vieläkin, mutta ei se ole niin vaarallista. Jos sä asut paikassa, missä kaikki tai melkein kaikki osaa englantia, niin paikallisen kielen opiskelu ei ole varmaan kaikista tärkein asia ystävien löytämisessä. Mutta kyllä se voi auttaa paljon. Esimerkiksi jos täällä Suomessa osaa puhua suomea, niin ihmiset monesti kokee, että se on osoitus, että sä kunnioitat meidän kulttuuria. Ja vaikka monet suomalaiset osaakin puhua englantia aika hyvin, niin se voi silti tuntua vähän vaivalloiselta. Monet suomalaiset myös häpeilee heidän englannin ääntämystä ja pelkää virheitä. Niin jos suomalainen voi ainakin välillä rentoutua puhumalla omaa äidinkieltä, niin mä uskon, että se voi myös helpottaa jonkin verran ystävystymistä. Ei kannata antaa kovin paljon neuvoja muille ihmisille. Ainakin on tärkeää yleensä ensin kuunnella ainakin vähän sun kaveria. Näin sä osoitat kunnioitusta ihmisen omalle kyvylle ratkoa ongelmia. Monet neuvot voi olla semmosia, että he tietävät ne jo, mutta heillä ei vain ole ehkä nyt oikeanlaista tunnetilaa jonkun haasteen ratkaisemiseen. Ja jos sä sanot heille, mitä heidän pitää tehdä, niin ei se välttämättä paranna sitä heidän tunnetilaa. Ihmiset ei yleensä halua kuulla, miten heidän pitää elää ja miten heidän pitää ajatella. On myös mahdollista, että tämä haaste ei ole tällä hetkellä vain sun kaverin prioriteetti. Mäkin ennen annoin ihmisille paljon vinkkejä, että miten kannattaa opiskella kieliä. Mutta sitten mä tajusin, että kielten opiskelu ei ole monelle ihmisille prioriteetti tällä hetkellä elämässä. Tai jollain tavalla he eivät ole siihen ehkä valmiita juuri tällä hetkellä. Miltä susta tuntuu saada pitkiä neuvoja joihinkin asioihin, jotka sua ei kiinnosta? Ei luultavasti kovin hauskalta. Silloin kun mä annan vinkkejä ihmisille, niin mä sanon sen jotenkin silleen vähän varovasti ja vähättelevästi, että en mä tiedä, sopiiko tää tekniikka sun opiskelutyyliin tai niin tosiaan jotenkin semmoisella vähättelevällä äänensävyllä, että tää nyt on tämmönen juttu, mikä toimii mun elämässä. Mutta joo, ihmisiltä voi kysyä, että miten sä olet yrittänyt ratkaista tätä haastetta ja miten se on toiminut. Eri asia on tietenkin, jos joku pyytää sulta neuvoa. Jos asut täällä Suomessa, niin voi olla hyvä tietää, että monet suomalaiset ehkä lämpenee vähän hitaasti.
niin pitää olla vähän kärsivällinen ja niin kuin vähitellen tutustua. Mutta kuten mä sanoin mun edellisessä videossa, suomalaisia on monenlaisia ja mä väitän myös, että kun sun sosiaaliset taidot kehittyy, niin ystävystyminen myös nopeutuu monien ihmisten kanssa. Kun esimerkiksi oppii kysymään hyviä kysymyksiä, niin ne ohjaa keskustelun syvempiin aiheisiin niin, että teidän keskustelut ei vain pysy niin kuin jollain säätasolla, että oho, onpa lämmin sää tai onpa kylmä. On myös hyvä tietää, että täällä Suomessa, jos kysyy joltain, että mitä kuuluu, niin on vähän outoa, jos ei jää kuuntelemaan sitä vastausta. Mä tiedän, että joissain muissa maissa on ihan normaali vain sanoa, että moi, mitä kuuluu. Että se on semmoinen tervehdys. Mutta Suomessa, jos ei kuuntele vastausta, niin se voi tuntua vähän oudolta ja loukkaavalta. Toivottavasti tämä video oli hyödyllinen. On tosi mielenkiintoista kuulla myös teidän kokemuksista ja toivottavasti nähdään taas. Moi moi!